Hei just sä et halua missään tätä videoa. Siis tää oli ihan sairas peli Levan ja Vasun kanssa. Otettiin joku päälle 40 tappoa. Meikällä oli luonnollisesti 20 tappoa, mä oon niin hyvä. Ja näin. Mut hei, ei mulla muuta. Mennään suoraan videoon. Puistakaa kaikki pistää koodi ArskiShoppiin. Ja meitsi muuten joinas Visuun, joten ottakaa Visun Instagrami tosta noin haltuun. Suosittelen erittäin vahvasti. Ja Vasun ja Levan YouTube-kanavat on tossa descriptionissa, niin kannattaa tekevä ottaa haltuun. Juu, ei mulla muuta, mennään videoon. Mä sain S, mikä käytän sitä voidettu peli. Oi pahus. Tulee kaksi jäi. On oh, mullekin yksi. Ja kuolit vielä! Ei Basu. Basu. Mulla on kaksi knokkiä, toi on viittasi 60 fightin. Ah, tässä vetää jäi. Tässä vetää kaksi jätkää mulla on. Mä jaksas tuhoa näin. Ei jätä arska. Mä tapaan nää molemmat. Jäi. Tapaat sä molemmat? Siis sä oot Leva niin hyvä. Jotenkin. Siis... No niin. Miks me otettiin edes Basu tänne? No mä mietin, nii! Se on jossain. Tässä. Jäi toinen. Siis sä oot niin hyvä. Mä otan nopeet chippanit tästä, teet sä mä nautin. Nice. Mä heitä sut, teet sä tonne. Tää toinen tiimi. Karkuun. Kada. Luonnollisesti mä oon niin hyvä tiimipelaaja. Sä voit myöntää. Ja myyrät. Niin tiimipelaaja. Mä oon käytännössä boksis, mutta en ihan vielä. Sä hoida, mä rullaan bandu. Jäi. Nice. Mistä me molemmat heittää Basulle killcheckit? Vittu, mä olen hyvää. Nää myyrät lähtee unille. En mä voi mitään. Viisäkin vaan meidän eri saa tyyppi. Et sä kyllä mua tarvi. Boksiin vaan. Ja hyi saat botte. Ahti sun takat läpi. Aha! Tosta voi ampua! Se on ihan ykkösen asia. Okei. Mistä mä saan? Ehkä. Ei toista ollu ainakaan. Hei tulee mönkri! Naamalle tulee jo vihuin. Ja oikein räkätty yks! Yks räkätty! Kaikki edetty damake ihan saakeli. Hoitele niitä vielä. Ja siis kyllä mä hoitelen. Selvä teet. Linjoille. Mä sillä sä vaan sun tietyt. Vaan ne. Ja kadotaan porokseen luonnollisesti. Ne tulee hakee, mut mä oon täällä puskassa piilossa. Mulla on aimbottit. Mitä mä tein sitä boksii? Joo, ykkönen! Sitä ei voi käytännössä stiilaa ees, Basu. En mä edes vaan just niin. En mä jaksa, mä vidin tuon ihan ykkösen. Ai, teillä molemmilla on. No mulla on mönkkäri. Ammattikuski. No mitä muuta 15-kesäinen tarvii kuin mönkkäri? Korttikin löytyy. Onks sulla ihan hyvä kortti? Mä oon tulossa, mun kyllä voimilla. Mä kuolin. Et sä mitään kuolla. Mulla on ollut ladattuna. Okei! Mitä näit sä? Mitä tolle kävi? Mitä? Sä sait sit tapon! No, mä ajoin sen yli! En mä jaksa! Näittekö te? Joo, mä näin mun ruunus näkyy kokonaan se. En mä jaksa. Tää ei oli koneen alla piilossa. Joku otti reboot just. Niin otti, mä lähden mineen. Se on kriisikromet. Tolle kävi just. Sitä harmittaa aika paljon. Mä vähän tökkäsin mönkkärin, niin se ei lentää kuuhun. Niin se lensi legit kuuhun, kun näytti jo mitään hauskaa. Niin näytti. Ja mulla on. Mä oon. Kräkätty yks, ihan yks on jope. Kaks on kräkätty, mä oon niin taitava. Jäi. Niin se meni, aah. Ja sä stiilaat sen, Basu! Siis mä oon niin hidas, että mä en kerkeä frageä. Ja napsuumiseen. Saatimme koko tiimi alla. Ei se yks pääs karkuun. Ei täällä on mökkäri. Reboote. Mökkäri mies kimpussa, ne. Antaa ton broidi rebootaa uudestaan vaan sit. Ei mua haittaa. Ei muakaan. Lisää tappoja meillä. Paljon meillä on tästä tappoja. Me saan tästä oikeesti kun 40 pammi jätkät. Nyt keskitytään. Tulee auttaa jätkät. Joo mä ajan autolla park karkkonen. Tää on yks hopea. Tää on legit nyt mun raava yks hopea. Älkää muodosta. Marja ja... Kato mä ajan yli! Mä ajan yli näit sä. Mä oon niin hyvä abuseen ja noita. Vika ei oo vielä ykkösenä. Tai oli aina. Eiku arvas. Mä oon käytössä boksissa ollu vuosi. Et se multa pitää sitä. Seitellä rebootti toinen kiinnopä. Tuo menee auto. Joo, täällä buutattiin myös, mut mä menen perässä jo. Ihan ykkönen, ja jäi. Mä voin muut sanoa, kun jäi.
Tää lentää joku jätkä. Ei tää soita! Leva, et sä voi ees kuolla. En niin. Mä en oo ikinä kuolla. Kyllä vähän olemassa. Jäi. Tuli täällä heilä. Olikin räpylät. Tää on mun seinä, Larska, tuo auto. Tasi 7. Karkot täällä, että karkot. Jäi! Mä oon niin hyvä! Mä kittäsin siihen kolme vaikka! Ja taas! Näet sä päin Vasu kuoli taas! Kassu, Vasu! On tää Vasu riisu? Vasu tää on noloa jo! Se on yks HP sen alan alla. Siis Vasu ei sanonut sanaakaan 5 minuuttia, se vaan turpakin taisteli tuolla ja sitten... Eikö mä saa... No kun mä luulin, että tässä oli soolo, sit ei ollutkaan soolo. Ja sit se vaan räjähti SMK:n naamalle, me otettiin rehti sen kanssa. Ja mulla on puomma. Mitä parempia pelaajia ei haittaa, vaikka ois puutteria vastaan. Katsokko tälleen ne otetaan näin? Ei voi mitään, että on työstä siis treenut tota ai. Joo, mulla on puutteria. Mä en vai. Mä pädän nyt karkuun. Moro. Joo, mä oon tulos, mä en. Mun kaveri. Mitä te ammutte? Lopettakaa. Mä oon Ines jo. Ja boksissa. Mäkin oon ihan just boksissa. Mä haitan mönkkäriä tänne. Kultainen skori, kiitti 200 eurosta. 50 ei voi. Onko tää 50 haaste? Nyt arskaitta rovaa. Ai vittu. Ei paineita. 150 päähän. Jäi. Vittu sä taas on hyvää ehkä sittenkin. Niin ja heti kun mä oon kuolla näin, mä oon ihan jees. Mä boksen jäi. Ampu selät uus pultri. Joo, mä lähden noittakin po. Joo, boksiin vaan. Ei tässä tarvi lupia kysellä. Ei ja tarvi. Tulee taas uusi tiimi. Hei, mitä? No, tää on yksi tiimi vähän joudaa. Jäi. Mä oon nyt kussut tää mun spideri joku 3 kertaa putkeen. Joo, Matti Fallinen. Spideri voi ampua itse 5 kertaa putkeen parhaimmillaan. Tää on ykkönen. Mä tein tälle ikävyyksi. Tää lipsahdukseen. Ai mun boksi! Jätkät, mä tarvin apua. Sä et siitä. Se hyppäs mun naamalle kirjaimellisesti. Sä oot aina. Kuoli palleen. Niin. Mä tarvin oikeesti jatket apuun. Se kuoli joo falliin tohon boksiin. Teki boksia rupes siitä. Mä jatketaan tasikolle! Jäi. Mä vittiin nopeeta. Vasu! Että mit meitä mua tänne. Ihan oikeet Vasu! Ei nyt jos mä jään tällä, niin tää on aika kringe. On toi vähän. Se oli jäkilläkin 20 HP. Ja mä oon niin hyvä! Jätkät, paljotellaan tappoja. Niin, Leva on 7. Leva mennään musta läsämeet. No. Mä tarvin. Mä vähän tarvin. Vedetään me 40 pommin niin, että Vasu riimuu tätä 4 kertaa. Joo, koko tiimi kladan boksi jätkät. Joo, noin vähän kränkkää haittiin vissi. Yksi jäi. Tää saa mut. Meitkin pääsi aina yks. Tänä on kaesta, hoidellaan työstä toi. Mä puskan, se revataa jotain. Täällä on full! Mä kuolin taas, mä en jaksa. Ei Vasu, mitä vi***. Tää on jo huolestunut. Mulla on voittaja tiimi muuten päin tuveit. Tätä ei voi häviä oikeesti. Leva! Tuouttaa! Tuu paska taas. Leva, tätä ei voi häviä enää. Joo, mä tuun. Yksi ei! Kaksi ei! Okei, mulla on niin hyvä duo, Leva. Tässä ei mitään järkeä. Mulla on niin mekaanisia. Pienen puuti. Ai, se on vihuin. Kolvi, ne on ykkönen. Se full trio on tässä. Jäi! Sä otti hyvä, Leva. Mä menee. Pasun korttia tossa. Jäi! Mulla on 2. Ei! Mä kuolen! Et sä kuole! Okei. Sä kuolet! Ei vittu! Et sä voi kuolla enää Vasu! Ei Leva, jos sä kuolet vielä, niin jos me kustaa tän... Ei vittu. Tehty joku satane. Ei vittu.
ja kräkätty ja dinkattu. Mä käyn älä tapa vielä, mä käyn riputtaa Basupia kerran. Ootsä ihan varma? Tää on riputin Suomen ennätys tän jälkeen. Joo, anna se, anna se riputtaa. Joo, joo. Yks riputti vielä, niin me ollaan Suomen ennätyksessä. No mä vedän tällä klipille täällä sen aikaa. Lähestytään maailman ennätystä, Suomen ennätys on jo riputtu. Tää vetää hiiliin täällä. Mä menen tappaa sen vielä. Mä tapan sen. Heti kun on rebootettu, niin mä tapan tän. Mä tapan sen. Ai revanssi. Ottakaa revanssiottelu ton kanssa. Noniin, mä oon valmiina revanssi. Ei Basu ihan oikeesti. Missä se on? Mulla on pelkkä pistoli, missä se on? Se on siinä jossakin revanssi. Metallilla. Ja Basu on seijällä. Mene vaan, Basu työstää. Ei Basu! Nyt mä otan tän hengiltä nopeesti. Ei! Ammu se! Ammu! Se on movi! Ei mä jaksa! Nice! Ja napsu! Ja mäkin kuolin. Ja soolotrio voitto. Ei. 40 pommi. Helppoa ja hauskaa. Okei, okay. Jos olette uusi tällä kanavalla, niin muistakaa kaikki tilaa kanavaa, jos haluatte lisää näitä videoita. Ja pistäkää kaikki koodi Arkshoppi, se on yksi tapa tukea mua ilmatteeksi. Arvostan erittäin paljon. Kiitos kaikille videosta. Se on moro.